vähintään 250 000 ihmistä, joille painettu teksti ei sovi. Celia tarjoaa aineistoa kaikille, joilla on jonkunlainen lukemisen este. Eli se ei tarkoita välttämättä pelkästään sitä, että sä et näe kunnolla, vaan se voi olla joku vaikka MS-tauti, joku lihassairaus, joku sellainen, että äänikirja sopii sulle paremmin. Niin silloin sä pääset Celia-kirjaston asiakkaaksi ja pystyt sitten nauttimaan niistä palveluista, joko äänikirjojen muodossa ihan perinteisenä CD-ROM-levynä tai sitten verkkokirjaston kautta. Meillä Kangasniemen kirjastossa on saatavana Celia-aineistoa äänikirjoina noin 1400 kappaletta. Tätä aineistoa on koottu sen mukaan, mitä asiakkaat on sitten toivoneet. Eli me käydään aina se keskustelu asiakkaiden kanssa, että mitä he haluaa, ja me tilataan sitten sen mukaan, ja sitten sitä kautta se kokoelma on meille karttunut. Meidän asiakkaat arvostaa suunnattomasti palvelua. Sitä, että he saa henkilökohtaisen palvelun, heitä kuunnellaan henkilökohtaisella tasolla, ja sitten todellakin niin tilataan juuri heitä varten niitä kirjoja. Kaikilla on oikeus lukemiseen ja tarinoihin.